You there. Yes, you. The one standing around gawking awkwardly at all the magnificence you see before you. Yes, it's true. We're on the verge of a breakthrough here. One of the biggest ever in the history of science. Yhdistä tase ja vaihtuvirre. Diesel checks my name. And what we're trying to do here is, well, it has to do with teleportation, see? Ei kuulosta kovin turvalliselta. I have a new field generator here. And what it does is rather than teleport a person or object, se tuhoaa ne. Well, it just keeps them in that in-between state instead. Rattles their molecules, so to speak. Stasis. Enough rattling, and of course, we do need just a tad. So what do you say? Can you head on out into the field? Well, that's just fine. What we need, just get on out there. I mean, we need to, of course. But hey, well, so you just head back. Okay. You're Prue's errand runner, aren't you? Senior around. I mean, team. Got an errand for you, if you're interested. Just some fact-finding. Toi yksi ei oikein yeah? voi hyvin. Great. Need you to find a kin of mine. Uh-huh. Last seen in transit to the morgue. Aha. Uh-huh. Yes, of course she's dead. What do you think, I'm stupid? She's dead. And her corpse is gone. And it's a fucking tragedy, all right? First, my buddy Tim joins Echo, so I never see his sorry ass again. And then Indina goes and fucking croaks, but I can't mourn her, because I ain't got no body to mourn over. How can I recycle what ain't there? Those fuck towers at the morgue said they never even got... That's complete crock, because I fucking made sure the hospital had some insurance to cash in on. And yeah... That's a fucking mess now. Well, with nobody. Anyway, I need someone of your stature to go to. I do it myself, but I'm a fucking Carlin. About as intimidating as a shit stinger. You find Indina's body, I give the insurance payout, and you get cut. Okay, selvä. That's it. Let me know what you find. What more do you want to know? What the you already? There are countless without them. Yeah, and we need those. Mä en muista mihin mun piti mennä tästä seuraavaksi. Asiakkaista haittaa häiriötä. Missing body and stay out of the freezers. Ruumishuone. No, lyhyt matkaa ruumishuoneelle näillä kavereilla, kun on jo siellä. Aika kovaa, mutta ne taisikin olla vähän pätevämpiä kavereita. Corporate
Snap-tiimi. Aika jännä, että ne on kiinnostuneita raadoista. Sen korporaation grab-tiimi, jos tulee vastaan, niin alkaa vähän niin kuin mietittää, että minkälaista bisnestä on oikein tapahtumassa. Says the bodies were owned by a BioChoice farmer. How the fuck can they own a corpse? What the hell is Ovidium? Also says corpses were to be delivered to the BioChoice farmer facility. That's over in Knit Road. You're gonna have to check it out. What the hell do those ghoulish fucks want with corpses? Go have a look, will you? No corpse, no pay. Bisnestäkö kähveltämällä ruumiita? No kai silläkin elää ehkä. Oh, tai iisistä. Sinä myös. No, teillä ei ainakaan ruumista pulaa tämän jälkeen, kun mä oon täällä käynyt. Scanners and bugs and
Mm. Traagista. Tää huumeetenkin kans samalla. Aika monipuolinen homma. Todisteita mukaan. Alien sample. Vähän lisää tarvitaan todisteita. Mä en tiedä, mitä se todistella aikoo tehdä, mutta... Varmaan tietysti niinku vakuuspetoksesta aikoo syyttää. Kuolema. Hyvin lyhyesti sanottuna. You found both logs and an actual sample. Upload me those logs. All right. Now let's see what those bastards were up to. You won't believe this. That fucking alien you wasted was sliding out low-grade iridium somehow. And these assholes discovered that it could be refined in warm bodies. Fuck knows how they found them. So they started adding it to the feral soda. And they kept dibs on big drinkers. Like my Aunt Dina. She was a fucking brewing vet to them. The process killed her. And they just sucked the high-grade iridium out of her body. And then they make big bucks from shipping the 348 off-planet. Motherfuckers! Niinpä tietysti. Olisi pitänyt sinne sullekin antaa osa rahoista. Selvä. Päästään lähtemään. Onneksi granaatin heiti on niin kätevää. Jaha, näitä on lisää. Joku käsi jäi tohon leijumaan. Okei, noi korporaatti... Soolot, ne on aika hyvin varustautuneita. Ampuu lujaa. Ylläri pomo tai pelu. Ouch.
Vähän liian ylläri. Tässä ei oikein pysty ampumaan. Ne on näin tiukkaita nää droonit. No niin, iso korva. Yeah, I've transferred your pay. And I added something to match the extra mile you went. I know, I... Well, this is all really for the best. It's what Undina would have wanted for me. Time to move on. Varmasti. Olen 100%isesti... This is mildly impressive. Noni. The Malhorse Gel Corporation has your indents. The carrier they're holding them on is scheduled for departure in a few cycles. No niin, nyt se käski mennä, koska... Since engineers have breached, they are no longer enjoying our protection. Hieno homma. No niin. Cosmodrome. Avaruuslentokenttä ilmeisesti. Nää mä ainakin kuvittelisin. Kyllä, uskon. Toi suojakenttä, mutta mä en voi käyttää tuota toista voimaa silloin, kun se on päällä. Aina mua kohti ammutaan. Tässä olisi muuten tosi siisti toi modi, missä on, olisi first personina. Näkis nää kaikki ympäristöt, koska tässä on ihan huikea tää ympäristö.
Nää vaan odottaa täällä. Teillä tullattavaa kyllä. Security checkpoint. Päästään läpi granaatiheittimen kanssa. Vettä täytyy säästää. Kaikki lennot myöhässä. Okei, yksi lento on vielä, mille pääsis. Vähän kuin Helsinki-Vantaalla. Joo, nyt olemme kosmodromeilla.
katanoita näillä on jostain syystä aseena. Ahtaat tilat plus granaatin heitin tarkoittaa sekasottua. Ehkä tänä avaruuskentän pitäisi ja terminaalin vähän panostaa tuohon hätäpoistumisteihin. Vähän turvallisuuteen panostaa, niin ei tulisi näin paljon tappiota. Vahva ehkä. Tässä suunnassa. Vahva ehkä. Isoja ongelmia eteenpäin. Voi paus. Astrosmasher. Mikä ihme on Astrosmasher? Dominatori on down. Automaattinen raketinheiti. Täytyy pysähtyä ampumaan. Okei, tää on aika sairas. Tää ei tee hirveesti. Tää ampuu isompia paukkuja, mutta niihin tosi paljon hitaammin.
kivat tekoäly. Avaruusalus. Searchkin. Dekkeri saa hoitaa. Joo. Luonnollisesti. Tää ei ole aina ihan hyvä, se ei jostain syystä suostu antamaan. Sitten kun se alkaa kirjoittaa, niin se alkaa kirjoittaa, mutta... Aika pitkään pitää pohjastaa hiiren nappia, että saa tosiaan ammuttua. Ups, meni jo. Näitä ei saa tappaa varmaan. Open from outside. Suggestion: find other means to breach hatch.
Ei oikein rannankaan onnistu tällä aseella. Hyvä idea. Eikö ollut kivaa? What the hell? Are you trying to kill me? Joo. What's the suit? Hey, let go of me. I'll pay you. Tää näyttää vähän Starcitizeni yhdeltä puvulta. Noni. Puune tässä on se jätessäkin. Just accepted my call, we wouldn't have had to drag your ass all the way here. Go fuck yourself. Come now. What was Melhurst? Tässä varmaan lukiolaiset palkattu kirjoittamaan tätä. I don't have anything juonta to say to you. Ja dialogia. Talk to my superiors. Oh, I'm sorry. You seem to have misunderstood your situation. You see, you're officially listed as deceased in a refueling accident at the docks. I can keep you here till you talk, or flatline from exposure. Whatever you prefer. Leave him here. I'll update you later. Jaha, keskeäistä kidutusta. Keskeäistä kidutusta. Noni. Erinomasta.